Oho. Tässä on sitten meidän uusi pääkeskus juuri asennettu muutama viikko sitten. Täällä nyt tarkoitus on sitten, kun saadaan nuo akut nyt toimimaan, niin aletaan siirtämään lähtöjä yksi kerrallaan sieltä vanhasta pääkeskuksesta tänne, että saadaan sitten kaikki toimimaan täältä. Mutta ennen sitä olisi sitten seuraava vaihe vaihtaa toi koko alueen muuntaja. Eli tulee uusi puistomuuntaja tuon vanhan tilalle. Se on myös todella vanha ja alkaa olemaan aika huonossa hapessa. Täällä on sitten alueen vanha pääkeskus toistaiseksi vielä toiminnassa, mutta tarkoitus olisi siirtää kaikki lähdöt täältä nyt sinne uuteen pääkeskukseen. Tämä on ollut täällä vuodesta 1989, eli alkaa olemaan käyttöjensä loppupuolella. Muutenkin ollaan vaihdettu jo aika paljon komponentteja täällä, että koko ajan on huoltoa tehty tässä, niin alkaa olla sen aika nyt uudistaa koko pääkeskus kerrallaan, niin saadaan kaikki kuntoon toimimaan varmasti.